Landrekin CSGO-turnaus on päättynyt ja 3DMAX on voittanut. Me otettiin Jesse KHR:n Grandel haastatteluun. Jesse, mitkä fiilikset voiton jälkeen? Joo, mahtavat fiilikset olla taas niinku Suomen ykkösenä täällä. Ei oo niinku... Onks sit päälle vuosi nytten, kun oli viime suomilainen tiimien kanssa niinku... Kun edelliset... Ei nyt Asus Rockit, vaan vuosi sitten Asus Rockit, niin silloin kun on pelattu yhtään suomalaiset joukkueet vastaan, niin... Nyt on pitkästä aikaa. Ja areena mä lasken. Pitkästä aikaa suomalainen voitti. Hyvä. Summa lyhyesti lohkovaiheen ja semifinaalit läpi. No, eka päivä meni ihan hyvin nappiimet kaikilta, että oli hyvä peli kaikilta. Toka päivä nyt itsellä alkoi vähän huonosti, mutta finaalissa oli ihan hyvä meno taas. Se oli Tri-Bantsia vastaan, niin mulla ei ihan lähtenyt, mutta onneksi on hyviä tiimikavereita, jotka hoitaa sitä hommaa, mitä ne toimii. Finaalissa pelasti Menaseen vastaan ekan kartanen Dust 2, aika vakuuttava ylivoimainen voitto. Mutta sitten Mirakessa me haluttiin ratkaisua viimeiset kerrokset asti. Niin mikä tässä Dustissa niinku onnistui niin hyvin, että olitte näin ylivoimassa ja mikä se taas niinku Mirakessa teki noin pelissä noin tiukan? Niin, no, Dustia on aika paljon trokattu, että se on mennyt ihan hyvin ja se on aika yksinkertainen mappi loppupeleissä. Et siinä ei mitään yli monimutkaista tapahdu ikinä. Mutta sitten toinen kartta Mirage, niin sitä me ollaan Xartin kanssa ihan hirveästi päästy vielä prokkaaneet. Ollaan huomattu siellä prokissakin, että siinä on jotain virheitä ja koetettiin korjaa niitä, mitä me nyt kerättiin tähän näin. Hyvin pojat piti A-saitin lukossa. Oli vähän vaikea mennä sinne. Mitäs tää Nasun 1-3? No, siinä oli vähän siinä Nikon tilanteessa semmonen, että nähtiin, että pommi tippui sen saitille. Sitten me mentiin siihen, mutta me unohdettiin katsoa radarista, että onko se pommi meillä vielä. Pistettiin hyvä setup siihen lukkoon, että jos Niko tulee hakemaan pommi, niin ei se pääse sinne. Mutta sitten huomattiin, että pommi on plantitty ja lähdettiin sinne vähän hyppimään. Ja kyllä Niko vanhalla kokemuksella osuu tuommoisessa tilanteessa. Hienosti hoiti homma. Nyt kun Landrekit voitettu $13 rikkaampia ja te lähdette pelaajalle harjoittelemaan tulevaa major-turnausta varten. Kauan on tarkoitus siellä olla ja millaista treeniä luvassa? No, meillä on nyt tarjottu 8 viikoksi sitä. 2 viikon päästä me lähdetään sinne, niin tarjottu 8 viikoksi meille sitä. Mä en tiedä, pojat on tässä töissä kuitenkin ja tälleen. Mä ajattelin itse varmaan joku viikon viettää siellä ja sitten muut tulee sinne sitten ottaa pidempään viikonloppua. Mitä ne kerkee, niin koetaan sillä sitten pärjätä. Mites Xarte on sulautunut joukkoissa ja nyt onko se tuli Allun tilalle? Xarte on hyvin sulautunut, että sehän on erinomainen pelaaja kaikki. Se varmasti on tiennyt tähänkin mennessä, mutta onhan se nyt pyörinyt tässä kuviossa aika pitkään kuitenkin. Että ei se mikään täysin uusi tuttavuus ole. Vanha pelikaveri, niin nopeasti tottuu. Lahjakas kaveri. Katowicen lohkot julkistettiin tässä pari päivää sitten ja te saitte samaan lohkoon Cloud9in, Virtus.pron ja Team Solomidin. Mitä mieltä lohkoista tälleen muutaman päivän tutkiskelun jälkeen? On aika kova lohko, että ei. En tiedä. Kyllä sieltä olisi varmaan paperilla helpompakin lohko ollut tarjolla, mutta tohon nyt päädyttiin. Ja... Kyllä mä uskon, että Cloud9in pystyy. En mä näe niitä semmoinen ylitse pääsemättömänä. Ei tässä hirveästi aikaa reenata, mutta mä uskon, että ne voidaan kaataa. Ja... Solomidi on mun mielestä aika saatanan kova joukkue, että vähän siitä tiiä, mutta pitää sit VP voittaa kanssa. Mä pidän niinku Solomidia paremmin kuin VP itse, että ei siinä. Opiskellaan niitä ja mennään kokeilemaan. Mikä on teidän tavoite majorissa? Lohkoista läpipääsy on aina se ensimmäinen tavoite. Sit kun siitä päästään, niin loppu on mun mielestä plussaa.